Niin, ja se on isompi tila. Voitaisiin suunnitella valmiita keskivaiheella. Cool, that's cool. Siis meidän niinku näin. Niin, se on niin hyvin, jos on oikeasti tosi pieni tila. Varmaan tää menee oikeesti niinku puhtaan. Jos on niin vähän tilaa, se on pysty välillä, että se on niinku ihan sikavaikea. Ellei jos joku tommonen elsi, mikä pomppaa paikaltaan. Niinku. Ei niin, mäkin meinasin, että jos mä olisin vetänyt Jerin voltille ja tullut tuolta kuuhun ja Suomi olisi välissä. Välillä saattiin tehdä. Että ottaa vauhtia kun vedellisen siinä. Niin mä en viittinyt sit kokeilla, että mä ajattelin, että joku niitä tulee puristaa. Oh. Toikin luo vähän tommoista lisäpelotusta toi tuplakryssä, kun siinä